No niin, näin on päättynyt täällä Oulun Raksilassa. Kärpät musta vastaan Hermes punainen ottelu. Ja meillä ottelun jälkeen haastattelussa ottelu ehdoton ykköstähti pisteiden valossa ainakin. 3+1 tehot iskenyt. Vili Keränen. Ja mitä sanoo Vili pelin jälkeen? No ihan hyvä peli. Tuomarit oli vähän huonoa. Niin, hyvä peli Vili. Pääsit 3 maalia iskeen. No muutenkin Vili on ollut nykyään aika tehokkaana. Joo. Miltä tuntuu pelata tällä hetkellä? No ihan mukavaa. Onnistumisia tulee, niin se varmaan ruokkii lisää onnistumisia. Joo. Sulla on tuommoinen partavike-lippalaki päässä. Ei mahtanut mitään. Oli pakko heittää lakki kentälle, kun isin kypärät. Miltä tuntuuko näit, että lakki lentää? No ihan hyvältä. Joo, kyllä. Siinä tulee joukkueen kavereilta Vili vähän onnittelua. Hyvä näyttää joukkuehenki teillä oleva. Joo, on hyvä. Joo, voitteiden tiellä toistaiseksi olette. Joo. Peli kuluu, niin mikä siinä on hymyillessä? Niin. Joo, hei teillä tuo kentällinen Keränen, Leskisen ja Pietilä. Tuttu kenttä jo sieltä laaseriajoilta. Millä tuntuu pelata, kun Isuki on tullut takaisin? No mukavalta, on kemia. Teillä kemia toimii? Joo. Minkälainen sulla on Vili Keränen sitten taustassa? Olet kiekkolaisari kasvatti. Joo. Kiekkolaisarista lähtösi ja sitten viime kaudeksi Kärppiin ja nyt on niin toinen kausi Kärpissä. Joo. Onko hyvä joukkuehenki teillä tuossa? Joo. Olet päässyt hyvin sisään. Joo. Joo, mahtava. Onko Vilillä ollut joku suosikki jääkiekkoilija aikoinaan, ketään nappaa? No ei silleen, ei ole ketään. Ei ole ketään kummempaa, joo. Tähän loppuu nyt, kun on voittopeli ja muuta, niin laittelepa jollekin Vili terveiset. No joukkue kaverilla, erityisesti Putkolalle. No niin, siinä lähtee terveiset. Kiitoksia Vili ja Martavike toivottaa vielä tsemppiä. Tämä oli muuten hienoja maaleja ja mahtavaa nähdä Vili, että sullakin pienten vastoinkäymisten jälkeen, että välillä on ollut vähän loukkaantumista, niin nyt kun on terveenä, niin peli kulkee, niin se on aina mukava nähdä. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos. Siinä siis Vili Keränen ja lähtee takaisin sinne pukukoppiin.